pidettiin tuossa Henkalle tuollainen armeijan sopeutumispäivä. Ensimmäiseksi hän tehtiin Henkasta sotilaisen näköinen, eli leikattiin hiukset. Leikattiin hiukset. No sitten oli tällainen rannikkojääkärille sopiva meripahoinvointitesti ja se on ihan meidän kahden itse kehittämä testi ja no, mitä siitä voi sanoa? No. Yhtä hauskaa ei koskaan ollut intikamat päällä. Mm. No sitten oli näitä kaikkia muita näitä aamuliikuntaa. No, siivouspalvelu. Siivouspalvelu ja sitten oli tietenkin herätys ja syöminen ja tämmöistä. Pientä toimintaa. Kauppalais herätys! Aamupalalle siirtytäkään 2 minuuttia! Ja se paska räjähtää sinne pönttöön! Pitääkö tuoda sakset vai katkeeko itse? Siitä! Siitä! Siitä ja vähän vauhtia! Ruokailuaikaa, 10 minuuttia, toimikaa! Raakoja kananmunia. Ei avauduttaa, aikaa 5 minuuttia! Hei, nää on jäässä nää makkarat. Suoritetaan sotilaiden aikahyppy! Aikaa minuutti! No niin, pitäis olla jo! Mennään, juokse! No, skool. Joo, skool ja siitä. Hyvälle päivälle. Joo, ihan 5/5, hyvä. Vai mitä Henkka? Joo. No painaa! Aksa kun nössö! Ei muuta kuin aamuja.